rakastavan ystävällisyyden meditaatio. Asettaudu selinmakuulle ja tee olostasi mahdollisimman mukava. Sulje silmät ja vie huomio kehoon. Miten keho lepää alustalla? Haluaisitko vielä korjata asentoa niin, että saat antaa kehon rentoutua ja rauhoittua täysin? Haluatko ehkä ottaa tyynyä pään alle? Vilttiä taiteltuna polvitaipeisiin tai viltin päälle. Tee olostasi mahdollisimman mukava. Ajattele nyt sinulle rakasta ihmistä. Hän voi olla joku sinulle tärkeä ihminen menneisyydestä, joku läheisesi tai vaikkapa henkinen opettajasi. Kuvittele tämä henkilö oikealle puolellesi. Hän toivottaa sinulle hyvää vointia, rakkautta, onnellisuutta ja terveyttä. Tunne hänen lämpimät toivotuksensa sinua kohtaan. Kuvittele nyt toinen sinulle tärkeä henkilö vasemmalle puolellesi. Tunne, miten hän toivottaa sinulle terveyttä ja onnellisuutta. Tunne hänen ystävällisyytensä ja lämpönsä sinua kohtaan. Kuvittele nyt, että sinua ympyröisi suuri joukko ihmisiä, jotka ovat sinulle tärkeitä ja rakkaita. He kaikki toivottavat sinulle onnea, hyvinvointia, terveyttä ja tyytyväisyyttä. Tunne rakkaus ja lämpö, joka tulee joka puolelta ympäriltäsi. Lämpö ja rakkaus ovat ylitsevuotavia. Tuo taas huomio oikealla puolella olevaan ihmiseen. Lähetä nyt hänelle takaisin sitä rakkautta, jota tunnet. Te olette samanlaisia, samaa energiaa. Aivan kuin sinä toivot hänen olevan onnellinen, myös hän toivoo sitä sinulle. Lähetä kaikki tuntemasi rakkaus ja lämpö tuolle ihmiselle. Toista hiljaa mielessäsi. Toivon, että saat elää onnellisena ja tyytyväisenä ja saat olla vapaa kivusta ja kärsimyksestä. Toivon, että saat elää onnellisena ja tyytyväisenä, vapaa kivusta ja kärsimyksestä. Toivon, että saat elää onnellisena ja tyytyväisenä ja saat olla vapaa kivusta ja kärsimyksestä. Vie nyt huomio vasemmalla puolellasi olevaan ihmiseen. Lähetä hänelle kaikki rakkaus ja lämpö, jota tunnet häntä kohtaan. Aivan kuin sinä, tämäkin ihminen toivoo elävänsä hyvän elämän. Toista hiljaa mielessäsi. Aivan kuin toivon itselleni, toivon, että olet turvassa, saat elää onnellisena, tyytyväisenä, vapaana kivusta ja kärsimyksestä. Toivon, että olet turvassa, saat elää onnellisena, tyytyväisenä ja vapaana kivusta ja kärsimyksestä. Aivan kuin toivon itselleni, toivon, että myös sinä olet turvassa, saat elää onnellisena, tyytyväisenä ja vapaana kivusta ja kärsimyksestä. Kuvittele nyt vielä joku rakas läheisesi, ehkä sukulainen tai ystävä. Myös hän haluaa elää onnellisena ja tyytyväisenä. Lähetä lämpimät terveiset hänelle. Onnellisuus, terveys ja hyvinvointi täyttäköön elämäsi. Olkoon elämäsi täynnä onnellisuutta, terveyttä ja hyvinvointia. Ajattele nyt jotakuta tuttavaa, jota et tunne kovin hyvin tai kovin läheisesti, mutta jonka kanssa olet yhteydessä säännöllisesti vaikkapa harrastuksen tai työn kautta.
sinä ja tämä henkilö olette samanlaisia ja toivotte elämäänne onnellisuutta ja vaivattomuutta. Aivan kun toivon itselleni, toivon myös sinulle hyvää elämää ja onnellisuutta. Toivon sinulle hyvää elämää ja onnellisuutta. Kuvittele vielä joku hieman kaukaisempi ihminen, naapuri tai työkaveri. Lähetä hänelle toivotus ja toista hiljaa mielessäsi. Toivon, että olet onnellinen, terve ja vapaa kaikesta kivusta. Toivon sinun elävän onnellisena, terveenä ja vapaana kivusta. Kuvittele nyt koko maailma eteesi pienenä pallona. Lähetä kaikille olemassa oleville maapallolla lämmin toive, aivan kuten toivot itsellesi. Toivon kaikille terveyttä, onnellisuutta ja tyytyväisyyttä. Olkoon kaikki olemassa olevat onnellisia, terveitä ja vapaita kaikesta kivusta. Olkoon maapallo vapaa kivusta, kärsimyksestä ja olkoon kaikki siellä elävät onnellisia, tyytyväisiä ja terveitä. Ota nyt muutama syvä hengitys. Tunnustele, miltä kehossasi tuntuu. Entä mielessäsi? Oikein paljon kiitoksia.